aamua vielä tässä ja mitäs tähän aamuun? Ei oikeastaan vielä tässä mitään ollut. Tuossa nyt on TVtä kattellut ja tämmöstä ja sitten joudun aamukahvia ja laittanut videoa tulemaan. Ja sitten mulle oli tiputettu postiluukkuun tällainen kirjekuori. Ja mitäs tää sisältää? Kirjekuori sisältää. Mä sitten jo kattoin vähän sen, että mitä sieltä sisältää ja sieltä pörähti tämmönen, kattokaa. Hyvää ystävänpäivää Niilo 22206 ja lumen lukee siellä, mutta tämmönen oli otettu valokuvasysteemiä. Moi Niilo 22. Hyvää ystävänpäivää vaan sinulle lempäälään yksiöön. Sinulle ja hyvää joulua laitoin tähän mukaan pinssin, jonka ostin sinulle joululahjaksi. Olen huomannut sinun olevan kova kahvijuoja ja arvostaa erityisesti Mokkamasterilla valmistettuja kahvia. Niinpä ajattelin tuon Mokkamaster-pinssin olevan kuin tehty sinua varten. Aika hieno, hyvää kahvihetkiä jatkossakin. Laitoin mukaan myös muutaman paahdetun kahvipavun. Niitähän voi vaikka pureskella. Mitäs muuta? Terveisiä Hannulan Eskolle. Tietysti eipä tässä sen, kun sitten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Tähän hyvää ystävänpäivää. Morjens. Kyllä on hyvä pinssi. Mokkamaster pinssi. Kyllä kelpaa. Kiitoksia. On kyllä komea ystävänpäiväkortti. Onko tässä nyt tämän vuoden paras ystävänpäiväkortti? On helkatin komea. Kiitoksia. Kiitoksia ei se pysynyt pystyssä ollenkaan ja sitten tuli tällaisia papuja, joita voi pureskella. Ja sitten kaksi tollasta. Kiitoksia. Ei tässä sen ihmeempää, että oikein hyvää sunnuntaita ja hyvää ystävänpäivää vielä kerran kaikille. Näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tähän. No niin, terveisiä Jarille, Petelle ja Antille.